Sois Christian Ek täällä taas ja lisää Clash of Clans. En tiedä miksi, mutta jostain syystä. Tässä jos jotkut huomaa, niin mulla on Cannon level 5 päivittymässä level 5. Goldmine level 6. Sen jälkeen mä ajattelin päivittää ton, ja jos taustat kuulee jotain ääntä, niin mä oon Stockmannilla. Ja täältä kuuluu aika paljon ääntä. Mulla on kaveri vieressä. Arvi mitä muuta Leppävika sanoi mulle. Se pelaa Clashää. Ja kato mitä se sanoi mulle, että jos mä menen tänä vuonna Tupekoon, niin mä saan ilmastoput. Tupeko? Tupekoon. Just. Onko se joku sellainen tubettajien paikka vai? Sinne menee kaikki tubettajat. Mäkin olisin päässyt sinne, mutta ei mulla mitään kyytiä sinne. Miksi se pistä näitä muureja sulla? Kivasti. Sen verran. Jos sä pistät jäljentaisit vähän, sä saisit enemmän. En mä tiedä, mutta mä siirrän tätä. Ja sitten mä vedän tästä suora viiva tähän puuhun. Sitten tosta vielä ja tohon. Sitten tähän jää vitsisti tilaa. Mut sinne sisälle pääsee. Paitsi koska mulla on level 4 vasta. Siellä pääsee kaikkea uutta. Saat se paljonkin muuta. Kaikki muuta, kato. Miltä toi näyttää? Mä en tiedä, mutta mä teen nyt... En mä tiedä, mutta mä teen nyt videoa turpa kiinni. Just. 3 tulos vielä ja sitten voidaan hyökätä! Onks ketään? Onlineis ei. Niin tässä lukee. Tässä lukee tämä. Ilmaiset liput sinne minulta. En ehkä tänä vuonna pääse. Kato. Kysy, että ootko tulossa Tupekolle tänään? Just. Tänä vuonna. Se kysyy, että tulee Turkuun. Tiedätkö, että tuleeko se lähivuosina Turkuun? Ja sinne mä pääsisin. Tosta noin vain, vaikka pyörälläin. Paitsi jos se on jossakin kaukana täällä Turussa silti. Pääsen. Koska yleensä... Se on aika Se yleensä pidetään finkin nossa. Pidetäänkö? Joo. Kato muuten. Joo, mutta ole hiljaa. Ja mulla ei mitään aihetta tähän. Niin. En oikein tiedä mitä mä tekisin nyt tässä. Käydä hyökkäämässä. No, aika huuttii, mut eihän täällä Brossi 2 sokkaa pitää hyviä luutteja vielä. Lähdetään hyökkäämään. Miksi me tuon muurin niin rikkomaan? Mitä ne siitä meni? No kun siinä oli, kato. Jos me oltais tuolla, siinähän oli semmonen kunnon muuri ja sit siinä oli semmonen pieni välimatka, se kulma ja sit siinä vielä se... Täältä barbaareilla. Pikkuiset barbaarit lähtevät hyökkäykseen ja 2 archeria. Mä en nähnyt tota. Fuck. No onneksi ne aika hyvin. Enää luuttia. Aika vähän enää saa luuttia täältä. Mutta mä rikon tehonkin, että mä pääsin parempiin luutteihin. Ja jos jotkut haluaa tietää, mikä on mun paras luutti tällä hetkellä, niin 20 kultaa. Sain kerran. Juu.
Siinä meni TH. En mä osaa puhua siis TH. Mikä kello? Oho. Anteeksi. Mitä kello on? Okei. Niin mä pelaan puhelimella. Koska tää on suosittu kännykkäpeli. Nyt ne lähtee tänne. Tänne tuhoamaan. Aga siinä on valkoinen lippu. Rikkokaa äkkiä se. Tää jakso on semmonen Tää on just semmonen Jonne. Ja sä laitat tonne kun mä puhuen. Ja sä laitat tänne kun mä Jumalan kekka, mä vihaan näitä Jonnei. No. Niis häksiä. Mitä tää Noi yrittää saada. No yrittää tehdä silloin, että joku sais niinku. Et se ei sais 3 tähteä. Noiden avulla. Niin. Jotkut joilla on 3, ne pistää kaikki 3. Niin. Täältä mennään hakemaan Suomen lippu, koska me ollaan Suomella. Nyt vasta muistin, että minähän pystyn ottaa Suomen lipunkin täältä. Haetaanko se tähän? Noin, nyt siinä on Suomen lippu. Hei. Taas et ole. DJ. Eikö se tuollekin tämä tee? Joten kato. No. Suomi! Suomi! Siinä meni mun kaikki kuulla, mutta aivan sama. Kello rupeaa olemaan sen verran, että mä rupean lopettelemaan tätä videota. Nähdään... Odottakaa hetki. Noin. Nähdään ensi kerralla. Sois moro!